I spent some time last week learning these animals. I got them correct once. Now after a week I'll see how much I can still remember. This is in Finnish, so I will skip the identification and show it in the end. I'll just go over the numbers. Out of all of these, I got 5 wrong. Let's say I made a mistake, I didn't catch 95%. I think it's fine after a week of not going through them. And what was surprising is that this one I never got wrong before. This was the first time I got it wrong. But for example, this one has always been a problem for me. I just can't get the Saimiri correct. I always get it's Orava, but the Saimiri part is something I just can't get right. And what comes for this one, the Suur part is difficult because the Galapagos and jättiläiskilpikonna is so similar that I don't remember that this isn't jättiläis but Suur. Rengashentämaki. Orava siamanki. Orava saimiri. Suikka tamariini. Vihermarakatti. Hoffmannin laiskiainen. Keisaritamariini. Vaippapaviaani. Valkopää saki. Magotti. Kueretsa. Valkoposkikipponi. Borneon oranki. Siamanki. Paviaani. Ei. Simpanssi. Mandrilli. Gorilla. Galapagoksen jättiläiskilpikonna. Galapagoksen jättiläiskilpikonna. Egyptin kilpikonna. Amazonin jokikilpikonna. Sahelin jättiläiskilpikonna. Sahelin suurkilpikonna. Kuusivyövyötiäinen. Aavikkokulkusirkka. Amerikan torakka. Akaattikotila. Keltanuolimyrkkysammakko. Coloradon konna. Jättiläiskinkki. Kilpilisko. Suurvyö. Jättiläisvyölisko. Gabonin kyy. Boomslang. Kyy. Merisaukko. Saukko. Axolotli. Etelä-Amerikan hylje. Kalifornian merileijona. Etelän merinorsu. Harmaa hylje. Täplähylje. Pullonnokkadelfiini. Sinivalas. Punaniska vapiti. Punaniska vallavi. Lumivuohi. Puolilammas. Paksusarvilammas. Alppikauris. Pahkasika. Aasian tapiiri. Kääpiövirtahepo. Virtahepo. Isosarvikuono. Savanninorsu. Kirahvi. Isokudu. Aksishirvi. Guanaco.
valkohäntäkauris, besoaariantilooppi, keihäsantilooppi, kierteissarvikauris, mustahäntäkauris, Thomsonin gaselli, vikunja, suoantilooppi, hirviantilooppi, Kanadan hirvi, poro, tari, juovagnuu, kafferipuhveli, hirvi, jakki, takini, gauri, myskihärkä, biisoni, punajättikenguru, kameli, anoa, grevyn zebra, arozebra, kulaani, Mongolian villihevonen, okapi. Ruskonokka tukaani, punamehiläissyöjä, suokukko, Mindanaon haavakyyhky, inkatiira, sinitöyhtö, närhi, lumihanhi, kultafasaani, Galapagosin albatrossi, harmaalokki, kalalokki, sinisorsa, silmälasihaakka, siniviiriäinen, Himalajan trakopaani, helmikana, valkokulmapingviini, perunpingviini, korppi, hiiripöllö, lapinpöllö, preeriapöllö, tunturipöllö, paratiisikottarainen, loistokottarainen, kea, huppupitta, neitokakadu, lottikaratti, kalottiaratti. I think I said it right, not sure. Valkokakadu, keltapää, amazoni, smaragdiara, hyasinttiara, pelikaani, kurki, neitokurki, flamingo, Afrikan marabu, riikinkukko, strutsi, emu, nandu, savannikorppikotka, hanhikorppikotka, partakorppikotka, andin kondori, harmaa haikara, kalkkuna, kurttusarvinokka, mustajoutsen, mustakaulajoutsen, laulujoutsen, kyhmyjoutsen, rubiini-iibis, kuiskaaja-iibis, avosetti, kruunuhaikara, kruunukurki. Jääkarhu, iso panda, ruskea karhu, musta karhu, pikkupanda, mäyrä, vesikko, pesukarhu, ahma, Amerikan mäyrä, aavikkoilves, harmaa susi, Kalifornian kettu, harmaa kettu, joo, kettu, preeriakettu, kojotti,
kultasakaali, naali, ilves, Kanadan ilves, punailves, servaali, täplähyönä, oselotti, amurin tiikeri, jaguari, lumileopardi, leopardi, gepardi, puuleopardi, puuma, leijona, arokissa, villikissa, nokkasiili, villihamsteri, villimarsu. Fourth one wrong. Raitahiiri. Vähä-Aasian okahiiri. Lyhytkorvakuonokas. Orava. Namibian savanniorava. Koati. Hiekkamangusti. Kääpiömangusti. Nelisormimangusti. Mustahäntäpereeriakoira. Aguti. Pudu. Koala. Kalliotamaani. Kalliotamaani. Kapybara. Rämemajava. Kanadan puupiikkisika. Villikaniini. Mara. Kärsäantiloppi. Ja pumpulihäntäkaniini.